No niin, pitkästä aikaa Veikkauksen nettikasinovideo. Ei ole jo tosiaan pitkään aikaan tullut pelattua näitä niin kuin varsinkaan videolla. Vähän jo kännykällä silloin tällä tullut pelailtua. Kerro alas kommentteihin, mikä on sun suosikki pelis näistä automaattipeleistä Veikkauksella. No niin, mä laitoin 30 tänne. Katsotaan, tulisiko tällä kertaa yhtään voittoja vai tuleeko video lopussa ole 0 €. Ja jos tykkään näistä videoista, niin jätä ihmeessä peukku, niin mä tiedän tehdä lisää näitä. Sen pidemmittä puhetta lähdetään pyöräyttelemään. Euron panoksella mennä talismaaniin. No. Tulisiko sieltä jotain? Huimat 6 €. Otetaan voitot talteen. Voi pyöräytellä. Saa vähän edes kontenttia tällekin videolle. Nyt sateenkaari. No ei, jokeri olisi pitänyt tulla yksi alemmas. Ei, jokeri, jos pitää tulla yksi alemmas. Osuun nyt. Veikkaus huijaa. Jos ei nyt osu, niin veikkaus huijaa. Niin. En tiedä miten se huijaa, mutta huijaa kuitenkin. Joo. Ei vaan. Hyvään tarkoitukseen nämä rahat menee, vaikka häviäisinkin, mutta... No nyt se sateenkaari. Noni. Ja nyt tuplataan ja se on pakko olla. Kyllä. Sieltä urjat massit. Kato, olisiko uusiksi? Ja nyt se on tää. No, teetään voitottaa. Tulis sateenkaari. Vois vähän tullekin voittoja. Kuinka käykö? Sieltä 10 näköjään, oho. En kyllä odottanut tuota. 3 kolikkoa. Ei varmasti tuo. Mä oon asia niin odottanut tuota. Ei tuu. No nyt se sateenkaari sieltä. Ei tarvitse tulla kolikoita kuin sateenkaari. Kato, bonus! Mutta olisi voinut tulla sillä 2 € panoksella mieluummin kuin tällä 1 €. Nyt täältä joku iso potti. Ja siitä lähtee pyöräytys. Olisiko toi 500? Mä koolan, se on 4 € voitto. 500 ne menee ohite. 250 ne menee ohite. Yhden yleimessä olisi mennyt, jos ollut mukava. 6 €. No ei kyllä ollut kaukana siitä, mitä mä arvelin. No niin, ettei tää video menisi ihan tylsäksi, niin vaihdetaan peliä numero kenoon. Kertokaa tänne parat numerot. Vai minkälaisella kuviolla te yleensä pelaatte? Mä otan ne mahdollisimman kaukaa tuosta. Niin kun... Se on mun taktiikka. No. Otetaan vaikka täältä. Tuommoinen kuvi. Kyllä, se toimii. Huonot numerot. Kuten sanoin, mutta kokeillaan uudestaan. Nyt oli vähän parempi. Uudet numerot. Kato, sieltä. Sitten vähän tuplailla. Noin, olisiko vielä? Ei.
Kato, yksi vaan osu, nyt pelataan uusiksi, niin nyt osu. Tai sitten kaikki menee tuosta vierestä. No mä luotan vielä näin. Ei jos kattunut bottia. Kuinka voi mennäkään ohi? Kato, ei yksikään osu. Eli nyt laitetaan kahden aeropanon, nyt osu. Noin. No, joo. Ei kyllä nyt ollut osu. Siitä osuunkin. Voi voi. Sitä vaikka tuohon 30 asti tätä pelaisi vaihtaa sitten peliin. Vähän näyttää siltä, että ei halua millään osua, niin kuin kaikki menee just ohit. Osit vähän perinteistä kultajaskaa. Tulisiko täältä jotain? Se voi olla parempi onni seuraavalla kerralla. Miten mä otan? Näin. Ihan sukkana vaan, selvää. Pelataan sit sillä eurolla, jos saataisiin vähän paremmin. Tähän loppuun vielä vähän tuplapottia. Katsotaan miten käy. Ei. Joo. Pärlän rei. Askin väärällä. Väärän värin. Tuplapotissa on kyllä parhaat musiikit. Ding. Se on aina klap. En tiedä miksi mä näen. No nyt se on kruun. Se on näköjään aina klap. Vois vaan täytyy pysyä sillä linjalla. Kato. Sieltä napsuu. Tullaanko tässä tekee comebackia? Tää on kyllä hyvä peli. Mutta tähän kyllä saa nopeasti uppoakin eurot, että ei sen puoleen. Pyörättelee vai? Toivoo parasta. Näissä peleissä on se hyvä, että tää ei vaadi taitoa, tää vaatii vaan sitä ylimääräistä rahaa, mitä sä voit laittaa näin. Nyt siellä joku väittää, kyllä ne vaatii taitoa, kuule tuplata lävite, mutta eikö se ole aika tuuri? Tuuri tai no, sanotaan, että se on päätetty juttu, että mitä sieltä tulee. Nyt tuplataan lävit. Uudestaan klaava. No ei. Kyllä rupeaa vähän syömään. Ai ai ai, pahalta näyttää. Lisää pyöräytyksiä.
Black Love. Tarkoitus oli painaa kruunaa, mutta jostain syystä vaan painoin sitä Glove. No. Hyvähän se aina jälkikäteen sanoi, että joo, tarkoitus oli sitä, että tämä, miksi teit näin? Nyt se on Glove. Vielä on toivo. Vielä pysytään pelissä mukaan. Olen nyt Kruun. Uudestaan. Glove. Eipä tietenkään. Ai, saldo rupeaa näyttää pahalle. No ei paljon yllättänyt lopputulos, eipä sieltä oikein mitään tullut. Hyvin pieniä voittoja oli välillä ja vähän käytiin jo plussan puolella ja sit vaan haluu pelata lisää ja sit häviää kaikki. Tää on aika tuttu rutiini, ainakin minulle, en tiedä onko teille. Mutta tosiaan, jos tykkäsit videosta, niin jätä ihmeessä tykkäys tälle videolle ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.